Kunnioitetut sotiemme veteraanit ja lotat, arvoisat juhlamme kutsuvieraat, hyvät opettajat ja opiskelijat sekä koulun muu henkilökunta, tervetuloa juhlimaan vuoden 2023 itsenäisyyspäivää. Me, Emilia ja Julia, toimimme tänään juhlamme juontajina. Tämä Vapauden viesti-juhla järjestetään nyt jo 7. kerran Järvenpään lukiossa. Ensimmäisen kerran juhla järjestettiin helmikuussa 2004 ja edellisen kerran juhlimme vuonna 2018, silloinkin 4. joulukuuta. Kuulimme juhlan alkuun laivaston soittokunnan kvintetin sykähdyttävän esityksen Isänmaalle, jonka Jean Sibelius sävelsi Helsingin laulujuhlille vuonna 1900. Laivaston soittokunta on yksi virallisista Suomen puolustusvoimien sotilassoittokunnista. Se toimii Merivoimien esikunnan alaisuudessa, kotipaikkanaan Turku. Tässä juhlassa soittokunnan kvintettiä johtaa ylikersantti Toni Isokivi, soittimenaan trumpetti. Soittajina ovat kersantti Lauri Karhi trumpetissa, pursimies Mikko Perälä käyrätorvessa, apulaiskapellimestari kapteeniluutnantti Vesa Huhtasalo pasuunassa, kersantti Pekka Laurikka soittaa tuubaa ja lyömäsoittimia puolestaan ylipursimies Tomi Salo. Kvintetin solistina on laivaston soittokunnan päällikkökapellimestari, musiikkikomentaja kapteeni Juha Ketola. Laivaston soittokunnalla on kunniakas yli 100-vuotinen historia. Soittokunta on perustettu Helsingissä vuonna 1919, jolloin nimenä oli Meripataljoonan soittokunta. Soittokunnan yksi vakiintuneista ja varmaankin tunnetuin esiintymispaikka on Suomen joulurauhan julistus Turussa jouluaattona. Nyt seuraavaksi kuulemme lukion opiskelijakunnan puheenjohtajan avauspuheen siitä, mitä itsenäisyys hänelle merkitsee. Tervetuloa lavalle, Ville Sikström. Arvoisat veteraanit ja lotat, juhlamme kutsuvieraat, kanssaopiskelijani, lukemme opettajat, rehtori ja muu koulun henkilökunta. Minä olen Ville Sikström ja on ilo sekä kunnia päästä puhumaan teille mielestäni parhaalle opiskelijakunnalle tässä maassa nyt
vuoden 2023 itsenäisyyspäivänä. Aina tässä itsenäisyyspäivän kynnyksellä alan miettimään, mitä itsenäisyys minulle oikeastaan tarkoittaa. Onko itsenäisyys samaa kuin vuodesta toiseen muuttumaton Suomi? Onko se sitä, että meidän tulisi ottaa vain huomioon Suomi, kun mietimme tulevaisuuttamme ja teemme päätöksiä? Ei. Minulle itsenäisyys tarkoittaa jotain aivan muuta. Päädyin asiaa mietittyäni siihen, että itsenäisyys tarkoittaa minulle hoivaa, koulutusta ja sananvapautta. Hoiva on toisista huolehtimista ja välittämistä. Se on jotain, mikä mahdollistaa meidän täälläolomme. Sitä ei yleensä huomaa, jos kaikki on kunnossa, mutta hoivan puutteen kyllä huomaa, ja nopeasti. En olisi tässä tänään puhumassa ilman vanhempiani, joilta olen saanut elämäni ja tukea ensiaskeleissa. Olen saanut hoivaa ja tukea myös monelta muulta. Ilman ystäviäni en olisi tässä. En olisi sellainen ihminen, mitä tänään olen. Ilman teitäkään en olisi tässä, koska te, hyvät kanssaopiskelijani ja opettajani, luotte minulle tämän hienon paikan, jossa voin oppia ja olla osana yhteisöä. Olen nytkin hoivanalaisena. Teidän kaikkien hoivanalaisena. Te annatte minulle tilan ja ajan sekä kuuntelette minua. Se, että saan tänään puhua itsenäisyydestämme omin sanoin, on minulle ensisijaisen tärkeää. Sananvapaus onkin minulle yksi merkittävimmistä asioista Suomen itsenäisyydessä. Voin seistä tässä ja todeta, kuinka hieno maa Suomi on, mutta minulla on myös mahdollisuus kritisoida yhteiskuntaamme ja tutkia historiaamme kriittisesti. Meillä on täällä siihen oikeus ja mahdollisuus. Olen esimerkiksi myös täällä koulussamme pystynyt kertomaan suoraan rehtorille koulumme epäkohdista ja kehittämiskohteista ilman, että minun olisi tarvinnut pelätä rangaistuksia. Kaikki eivät ole yhtä etuoikeutetussa asemassa kuin me olemme. Olemme kaikki kokoontuneet tänne juhlimaan Suomen itsenäisyyttä, ja tämäkin hetki vaikuttaa meihin jollain tavalla. Vaikka emme suuresti muuttuisikaan, jokainen kohtaaminen ja tapahtuma elämässämme vaikuttaa meihin jollain tavalla. Tämä on totta myös Suomen suhteen. Emme ole vain yksin täällä pohjoisessa, vaan olemme jatkuvasti vuorovaikutuksessa muiden maiden kanssa. Olemme osa eurooppalaista yhteiskulttuuria, ja se on vaikuttanut ja vaikuttaa Suomeen merkittävästi, ja näen tämän vahvuutena. Meidän tulisi vaalia muuttuvaisuutta ja kohtaamisia. Meidän ei tulisi tähdätä muuttumattomaan suomalaisuuteen, joka vuosikymmenestä toiseen pysyy samana. Itsenäisyys tarkoittaa minulle myös siis kansainvälisyyttä. Miksikö? Siksi, että itsenäinen Suomi pystyy toimimaan osana kansainvälistä yhteisöä, vahvana ja päättäväisenä. Emme ole vain pieni maa pohjoisessa, vaan olemme osa jotain suurempaa. Esimerkiksi meillä, Järvenpään lukiolla, näkyy kansainvälinen yhteistyö ja EUn vaikutus vaihdoissa. Voimme jakaa osaamista ja oppimista muiden maiden kanssa. Se, että olemme itsenäisiä, ei tarkoita, että olisimme yksinäisiä. Osana Euroopan unionia meille avautuvat monet ovet. Euroopan maat ja kulttuurit rikastuttavat elämäämme tavalla, joka ei olisi mahdollista ilman yhteistä unioniamme. Uskon tähän kansainväliseen yhteistyöhön ja uskon, että Suomella on merkittävä rooli siinä. Uskon myös siihen, että meillä nuorilla on merkittävä rooli tässä. Meidän tulee olla pitkänäköisiä ja luoda parempaa maailmaa kaikille. Suomessa parempaa maailmaa on luotu yhteisellä hoivalla. Yhteiskunta on pitkään järjestänyt terveydenhuollon ja koulutuksen, mikä on mahdollistanut kaikille hyvän elämän. Tämä on ollut yhteiskuntamme kulmakivi jo pitkään. Täällä on huomattu se, kuinka pitkälle päästään, kun kaikista pidetään huolta. Juuret tälle yhteiselle hoivalle ovat historiassamme, itsenäisyytemme kannalta merkittävimmässä tapahtumassa. Talvisodassa veteraaneillamme oli sanonta, kaveria ei jätetä. Toisista huolehdittiin ja välitettiin.
Meillä on paljon kiittämistä veteraaneillemme tästä hienosta maasta, jossa saamme elää. Vapaa ja itsenäinen Suomi ei varsinkaan nyt konfliktin aikana ole itsestäänselvyys. Meidän on pidettävä kiinni arvoistamme ja tähdättävä tulevaan. Voimme ottaa veteraaneilta opiksi, kun rakennamme tulevaisuuden Suomea. Kaveria ei jätetä, ketään suomalaista ei jätetä. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos Ville. Kvintetin toisena esityksenä kuulemme Sibeliuksen vuonna 1917 säveltämän Jääkärien marssin, jonka on sanoittanut jääkäri Heikki Nurmio. Esityksen solistina päällikkökapellimestari, musiikkikomentaja kapteeni Juha Ketola. Syvät iskumme on viha voittamaton, meil arvoa ei kotimaata. Koko onnemme kalpamme kärjessä on, ei rintamme heltyä saata. Sotahuutomme hurmaten maalle soimi katkovi kahleitansa. Hei ennen uhmamme uupua voi, kun vapaa on Suomen kansa. Hei ennen uhmamme uupua voi, kuin vapaa on Suomen kansa. Kun painuvi pääkuun kansanmaan, me jääkärit uskoimme yhä. Oli rinnassa yötuhat tuskaavan, vaan aatelet jolkia pyhä. Me nousemme kostona kulli, von sodan kohtalot koittaa. Satu uusi nyt Suomesta syntyvä on, se kasvaa, se ryntää, se voittaa. Satu uusi Suomessa syntyvä on, se kasvaa, se ryntää, se voittaa. Häme, Karjala, Vienan rannat ja maa, yksi suuri on Suomen valta. Sen haatetta ei väki voivat saa, pois Pohjolan taivahan alta. Sen leijona lippua jääkärien käsivarret jääntevät kantaa. Yli Pauhun kenttien hurmeisten päin nousevan Suomen rantaan. Yli Pauhun kenttien hurmeisten päin nousevan Suomen rantaan. Kiitokset vaikuttavasta Jääkärien marssista. Seuraavaksi Puolustusvoimien tervehdyksen meille esittää everstiluutnantti Markku Jämsä, Uudenmaan aluetoimiston päällikkö. Sen jälkeen kuulemme Järvenpään kaupunginhallituksen puheenjohtajan, kansanedustaja Eemeli Peltosen tervehdyksen. Arvoisat kansanedustajat, kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat, pikkulotat, sotilaspojat, arvoisat kutsuvieraat, hyvä juhlayleisö. Lämpimät kiitokset kutsusta ja mahdollisuudesta tulla tuomaan Puolustusvoimien tervehdys tähän teidän arvokkaaseen ja jo perinteiseen juhlaanne.
Minun ukki Arvi kuoli jo yli 30 vuotta sitten. Ukki palveli sodassa ja sen jälkeen poliisina Pohjois-Pohjanmaalla. Kuulin jälkeenpäin äidiltäni, että ukki oli toivonut minusta sotilasta ja upseeria. Ehkä hän näki jo tuolloin, että tuo vilkas pikkupoika tarvitsee kuria ja järjestystä. Ukin kotona mummolassa oli marsalkka Mannerheimin päiväkäsky. Päiväkäskyn teksti ja sanoma olivat niin koskettavat, että jo pienenä poikana sitä lukiessa nousi aina pala kurkkuun. Eikä se sama tunne sitä päiväkäskyä lukiessa ole vieläkään minnekään hävinnyt. Tämä sama päiväkäsky on nykyisin ripustettuna meidän kodin seinälle, jotta minunkin lapset voivat sitä lukea. Hyvät vapauden viestin sanan saattajat, erilaiset tarinat, tapahtumat, taulut, esineet, arjen askareet voidaan nähdä osana vapauden viestiä, jotka kertovat meidän veteraanien itsenäisen Suomen eteen tehdystä työstä ja ponnisteluista ja niiden tärkeydestä sukupolvilta toisille. Meidän tehtävä yhdessä on näiden tärkeiden vapauden viestien välittäminen ikäluokka ikäluokalta, aina vain eteenpäin. Tämä on tarpeellista maanpuolustustyötä, jota me aivan kaikki voimme tehdä. Arvoisa juhlaväki, talvisodan alkamisesta Suomessa on 84 vuotta ja silloin 4.12. oli talvisodan 5. päivä. Tänä päivänä suomalaiset suojajoukot kävivät viivytystaistelua Kannaksella ja samalla eduskunta oli siirtymässä Helsingistä Kauhajoelle suojaan Helsinkiin kohdistuvalta uhalta. Vastaavasti sotatoimien päättymisestä Suomessa tuli keväällä kuluneeksi vasta 78 vuotta. Tälläkin hetkellä Euroopassa käynnissä olevasta sodasta johtuen on edelleen paikallaan pitää mielessä, etteivät vapaus, rauha ja itsenäisyys ole milloinkaan itsestäänselvyyksiä, vaan ne vaativat aina puolustajansa. Meille tutussa Sillanpään marssilaulussa asia kiteytetään upeasti. Se 5. säkeistössä sanotaan, mitä lieneekin aarteita Suomessa, toki Kallehin on vapaus. Täällä on suorana seistä ja kaatua, joka miehellä oikeus. Kiitos meidän itsenäisyydestä ja vapaudesta kuuluu teille, sotiemme veteraaneille ja veteraanisukupolville. Ja te ansaitsette meidän kaikkien kunnioituksemme. Ilman teidän taisteluanne ja sotien jälkeistä jälleenrakennusta eläisimme tänään kovin toisenlaisessa Suomessa, jos Suomessa lainkaan. Suomalaisten naisten ja miesten isänmaallisella ja maanpuolustuksellisella työllä, kuten myös Suomessa noudatetulla yleisellä asevelvollisuudella, on pitkät, yli 100 vuoden taakse kantavat perinteet. Voimme luottaa, että nämä perinteet ja veteraanisukupolven meille antama itsenäisen Suomen perintö ovat hyvissä käsissä. Uudet sukupolvet ottavat ja ovat jo ottaneet veteraaneja arvostaen oman paikkansa tässä meidän menestystarinassa. Tämä arvostus ja vapauden viestin välittyminen on näkynyt jälleen poikkeuksellisen hienosti käynnissä olevien kutsuntojen aikana. Sotaveteraani Hannes Tuovinen toi syyskuun lopussa veteraanisukupolven tervehdyksen Vihdin kutsuntoihin. Hannes kertoi tilaisuudessa vaatimattoman tyylinsä nuorille sota-ajan olosuhteista, elämästä ja arjesta. Nuppi neulankin tipahtamisen olisi kuullut, sillä niin hiljaa ja hengittämättä nuoret kuuntelivat Hanneksen kertoilevia sanoja. Nuorten asenne kutsuntalautakunnissa on ollut syksyn mittaan vakavamielinen. He arvostavat mennyttä ja haluavat jopa itseään haastaen kantaa oman vastuunsa Suomen tulevaisuudesta. Meillä on hyvä ja hieno nuoriso Suomessa. Hyvät vapauden viestin juhlijat, tiedämme, että veteraanisukupolven edustajat ovat hyvissä käsissä ja että heistä pidetään todella hyvää huolta tänä päivänä. Kaikkien on hyvä tietää, että myös Suomi ja Suomen puolustusvoimat ovat samalla tavalla hyvissä käsissä ja niistä pidetään erittäin hyvää huolta, aivan kuten veteraaneistakin. Meidän puolustusvoimat on tänä päivänä paremmassa kunnossa kuin koskaan aiemmin,
ja suomalaisten maanpuolustustahto on tällä hetkellä mittaushistoriansa korkeimmalla tasolla. Vaikka maailmalla myllerretään ja Euroopassa soditaan, ei Suomeen kohdistu juuri nyt suoraa sotilaallista uhkaa, eikä meidän tarvitse olla huolissamme. Valppaana kylläkin. Meillä tehdään jatkuvasti työtä, jotta varautuminen ja siihen liittyvät asiat ovat ja myös pysyvät kunnossa. Olen painottanut tämän vuoden aikana eri tilaisuuksissa puhuessani kokonaismaanpuolustusta, yhdessä tekemisen tärkeyttä ja yhteistä arvopohjaa. Koti, uskonto ja isänmaa, eivät ne ole kadonneet minnekään. Niiden käsitteet ovat vain muuttuneet. Toisaalta välillä eri medioissa tapahtuvaa keskustelua seuratessa tuntuu, että vanhojen suomalaisten hyviksi havaittujen arvojen renesanssi voisi olla paikallaan. Hyvät ystävät, olen päässyt keskustelemaan nyt käynnissä olevien kutsuntien yhteydessä veteraanisukupolvien edustajien kanssa. Heidän terveisensä nuoremmille sukupolville olivat, että sota-aikana tärkeimpänä kaikkia yhdistävänä tekijänä oli puolustaa arvokkaaksi ja oikeudenmukaiseksi koettua yhteistä isänmaata. Ja vaikka eri henkilöryhmillä oli erilainen tausta ja ideologia, he kaikki halusivat yksissä tuumin puolustaa tätä maata, vaikka mikä tulisi vastaan. Tämä sama ilmiö on nyt nähtävissä myös ukrainalaisten keskuudessa. Periksi ei anneta ja kaveria ei jätetä. Meidän veteraanit toivovat, että meidän yhteiskunnassa nyt valitsevista erimielisyyksistä huolimatta meidän pitää pystyä viemään tärkeitä asioita eteenpäin siten, että kaikki kokisivat meidän maan yhteiseksi ja puolustamisen arvoiseksi. Hyvät paikalla olijat, varmistetaan me kaikki yhdessä, että tämä veteraanisukupolvien arvokas perintö, vapauden viesti, siirtyy myös tuleville sukupolville. Haluan päättää tervehdykseni tutun valalaulun hieman muokattuihin loppusanoihin, joiden myötä te voitte jatkaa eloanne levollisin mielin. Ollos huoleton, poikas ja tyttös valveil on. Oikein hyvää adventin aikaa teille kaikille. Kiitoksia. Kunnioitetut sotiemme veteraanit ja lotat, arvoisat kutsuvieraat, Järvenpään lukion opiskelijat ja henkilökunta. Suomi oli lähes 700 vuotta Ruotsin vallan alla ja yli 100 vuotta Venäjän alamainen. Vuodesta 1917 Suomi on ollut itsenäinen suomalaisten oma maa. Näillä väkevillä sanoilla alkaa ylimmältä kouluikäluokalta seuraavalle vuosittain siirrettävä vapauden viesti. Olemme kokoontuneet tänään tänne Järvenpään lukiolle vapauden viestijuhlaan, jonka kohokohta on vapauden viestin edelleen luovuttaminen. Samalla jälleen uusi ikäluokka vastaanottaa vahvan viestin Suomen itsenäisyyden, veteraaniperinnön ja veljeä ei jätetä hengen vaalimisen tärkeydestä nyt ja tulevaisuudessa. Meillä Keski-Uudellamaalla vapauden viestijuhlalla on pitkät perinteet. Ensimmäisen kerran juhla järjestettiin vuonna 2004 juuri edellisenä vuonna valmistuneen Järvenpään uuden lukiorakennuksen tiloissa. Samalla perinteeksi muodostui myös juhlan järjestäminen vuorovuosin Järvenpäässä, Keravalla ja Tuusulassa. Muistan hyvin, kuinka itsekin osallistuin 10 vuotta sitten abiturienttina vapauden viestijuhlaan täällä Järvenpään lukiossa. Taisin siinä juhlassa esittää opiskelijakunnan tervehdyksen, aivan kuten Ville Sikström tässä edellä teki. Tuolloin vielä 18-vuotiaaseen nuoreen mieheen, jonka varusmiespalvelus oli vasta edessä, teki suuren vaikutuksen Heikki Talvelan ja Heikki Lindroosin puheenvuoro sotavuosien koulu- ja sotilaspoikamuistoista.
ne sanat jäivät elämään, ne sanat jäivät pysyvästi mieleen. Tuolloin juhlaan osallistuneiden joukossa oli vielä kunniakansalaisiamme, veteraaneja. Hyvät kuulijat, vapauden viestin sanoma ja merkitys, se ei ole haalistunut vuosikymmentenkään kuluessa. Päinvastoin. Ikuisesti on ajankohtaista muistuttaa niistä valtavista uhrauksista, jotka sotavuosina tehtiin isänmaamme itsenäisyyden varmistamiseksi ja vapauden turvaamiseksi. Me tämän päivän suomalaiset olemme paljosta velkaa heille, jotka varmistivat Suomen selviytymisen viime vuosituhannen sodissa. Heidän työnsä varaan on ollut mahdollista rakentaa se vapaa, turvallinen ja hyvinvoiva Suomi, jota tänään pidetään yhtenä maailman onnistuneimmista yhteiskunnista. Venäjän jo toista vuotta Ukrainaa vastaan käymä raakalaismainen hyökkäyssota muistuttaa meitä siitä, ettei kansakunnan itsenäisyys ja vapaus ole itsestäänselvyys myöskään tämän päivän maailmassa. Niin ikään Venäjän toimet Suomen itärajalla ovat nostaneet sodan kokeneiden sukupolvien mieliin ikävät muistot naapurimaamme arvaamattomuudesta. Yhä suuremmaksi viisaudeksi onkin osoittautunut Suomen vahva sitoutuminen uskottavaan puolustukseen, yleiseen asevelvollisuuteen ja korkeaan maanpuolustustahtoon, joka tänä päivänä on ennätyksellisen korkealla. Puolustusratkaisuun, jota täydentää ja edelleen lujittaa viimeisimpänä jäsenyytemme puolustusliitto Natossa. Veteraanien rivien harventuessa ja keski-iän noustessa on aiempaa tärkeämpää suunnata huomiota veteraaniperinnön vaalimiseen. Veteraanijärjestöjen ja muiden veteraanityöhön osallistuvien yhdistysten työ on muuttumassa yhä enemmän edunvalvonnasta perinnetyöksi. Myös valtio ja kunnat ovat tärkeässä roolissa sen varmistamisessa, että veteraaniperinnön vaaliminen säilyy keskeisenä osana suomalaista yhteiskuntaa ja sen toimintaa. Järvenpään kaupunki on sitoutunut siihen, että annamme oman vahvan panoksemme veteraanisukupolvien perinnön vaalimiseksi ja eteenpäin siirtämiseksi uusille sukupolville hyvässä yhteistyössä naapurikuntien ja järjestöjen sekä puolustusvoimien kanssa. Unohtamatta keskuudessamme yhä olevien veteraanien, heidän puolisoidensa, leskien ja lottien tukemista. Näillä sanoilla haluan toivottaa teille Järvenpään kaupungin puolesta arvokasta vapauden viestijuhlaa ja hyvää lähestyvää itsenäisyyspäivää. Kiitokset puhujille. Seuraavaksi kuulemme koulumme opiskelijan Anni-Malvina Torvastin harmonikkaesityksen Musta leski. Tämän jälkeen on ohjelmassa vapauden viestin luovuttaminen. Suomen veteraaniliittojen valtuuskunta ja veteraanijärjestöt julkistivat vuonna 2000 vapauden viestin, joka luovutettiin Suomen lukiolaisille. Sotiemme veteraanien toivomuksesta tämä viesti siirretään vuosittain eteenpäin itsenäisyyspäivänä. Vapauden viesti luovutetaan nyt 24. kerran. Luovuttajana 4. vuosikurssin opiskelija Juuso Heikkilä ja vastaanottajana 2. vuosikurssin opiskelija Lila Ruotsalainen. Mutta nyt ensiksi Anni-Malviina, ole hyvä.
Vapauden viesti. Suomi oli lähes 700 vuotta Ruotsin vallan alla ja yli 100 vuotta Venäjän alamainen. Vuodesta 1917 Suomi on ollut itsenäinen, suomalaisten oma maa. Marraskuussa 1939 Suomi joutui väkivaltaisen hyökkäyksen kohteeksi. Yksimielinen kansa ei taipunut. Ensin talvisodassa ja sitten vuosia kestäneessä jatkosodassa maa säilytti itsenäisyytensä. Itsenäisyyden hinta oli kallis. 91 000 kaatunutta, yli 280 000 haavoittunutta, yli 400 000 kotinsa menettänyttä. Maa jälleen rakennettiin, suunnattomat sotakorvaukset maksettiin, siirtoväki asutettiin. Sen jälkeen ovat uudet sukupolvet rakentaneet vauraan maan, hyvinvointivaltion, länsimaisen oikeusvaltion. Sodan koettelema sukupolvi on saanut työlleen uutterat jatkajat, jotka ovat rauhan toimilla vahvistaneet Suomen itsenäisyyttä, kansainvälistä arvostusta ja kunnioitusta. Silloin, kun me nykyiset veteraanit olimme nuoria, meidän tunnuslauseemme oli: veljiä ei jätetä. Tämän viestin myötä me haluamme jättää
yhä uusille sukupolville vetoomuksemme: nuoria ei unohdeta. Toivomme ja uskomme, että tämä viesti siirtyy joka vuosi ylimmältä kouluikäluokalta seuraavalle, niin kuin isänmaamme vapauden vaaliminen on kulkenut vakaana verenperintönä väistyvältä sukupolvelta nousevalle. Nuorisossa on itsenäisen maan, vapaan kansan tulevaisuus. Pitäkää huolta maanpuolustustahdon säilymisestä, puolustusvoimista ja omasta fyysisestä kunnostanne. Suomen itsenäisyyspäivänä 2000 Suomen veteraaniliittojen veljeskunta, Sotainvalidien veljesliitto, Rintamaveteraaniliitto, Suomen sotaveteraaniliitto, Rintamanaisten liitto, Kaatuneiden omaisten liitto. Kiitokset harmonikkaesityksestä ja vapauden viestistä. Seuraavaksi meille tulee pitämään juhlapuheen kansanedustaja, sotatieteiden tohtori Jarno Limnell. Olkaa hyvä. Me veteraanit, lotat, arvoisa juhlayleisö, hyvät vapauden viestin viejät. Minulle ainakin tuli äsken kylmät väreet, kun kuuntelin tätä vapauden viestiä. Ja kun näiden asioiden parissa on tullut koko elämänsä työskenneltyä, niin uskallan, hyvät ystävät, sanoa, että tämän viestin sanat ovat tähän maailman tilanteeseen ja Suomeen tällä hetkellä hyvin ajankohtaiset. Ja ne koskettaa ihan meitä jokaista. Meillä on myöskin tässä kuultu edellisissä puheissa erittäin tärkeitä viestejä, kuten esimerkiksi oppilaskunnan puheenjohtaja Ville Sikström totesi, kaveria ei jätetä. Kaveria ei saa näinä aikoina jättää, eikä toki muutenkaan. Everstiluutnantti Markku Jämsä totesi erittäin hyvin Sillanpään marssilaulusta, mitä lieneekin aarteita Suomessa, toki Kallehin on vapaus. Ja se vapaus on ehkä vähän sellainen asia, että silloin jos sitä ei ole tai se on uhattuna, niin silloin sitä vasta arvostetaan. Minun mielestä, kun ylihuomenna vietämme Suomen 106-vuotis syntymäpäiviä, vapauden viesti on se kaikkein tärkein. Kansanedustaja Eemeli Peltonen totesi erittäin hyvin, että hengen vaaliminen on tärkeää nyt ja tulevaisuudessa. Minä olen aikanaan kadettikoulun käynyt ja tärkein oppi, mikä minulle kadettikoulusta tuli, oli se, että henki on aina miekkaa vahvempi. Silloin, jos meillä on yhteishenkeä, tahtoa ja sitkeyttä, niin ihan sama, miten meitä uhataan, niin me pärjätään aivan varmasti, kun meillä sitä henkeä vaalitaan. Ja kyllä minun mielestä, kun täällä tänään erittäin arvokkaasti Suomen itsenäisyyttä juhlimme ja vapauden viestiä, on myöskin hetki syytä miettiä, että asiat voisivat olla toisinkin. 84 vuotta sitten ja 5 päivää
Venäjä tai Neuvostoliitto aloitti laajan hyökkäyksen koko itärintaman osalta Suomeen. Tavoitteena oli, että Helsinki vallataan 3 viikossa. Kuten tiedämme, toisin kävi. Mutta se kävi sen takia, että meillä oli sitä henkeä, meillä oli sitä kykyä. Mutta tuskinpa silloin 30.11. ihmiset Suomessa osasivat kuvitella, millaisen koettelemuksen keskelle joudutaan. Ja sen takia, kun nyt katsotaan suomalaista historiatietoisuutta ja meidän kansallista identiteettiä, niin kyllähän sotakokemuksilla on hyvin vahva merkitys. Minun äitini suku tulee Karjalasta Käkisalmelta. Joutuivat jättämään sodan takia kotinsa. Tarina kertoo, että isomummini ja mummini päätyivät Helsingin Lauttasaareen. Isomummini istutti mummini puiston penkille ja sanoi, että odota siinä. Lähden etsimään meille uutta kotia ja työtä. Alkoi uusi elämä toisaalla Suomessa. Tänä päivänä meidän suomalaisten ei tarvitse kotejamme jättää ja lähteä kohti tuntematonta. Mutta viimeisen 647 päivän aikana, jolloin Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan on käyty, yli 3 kertaa meidän suomalaisten lukumäärän verran ukrainalaisia on joutunut jättämään kotinsa. On joutuneet lähtemään kohti tuntematonta sodan jaloista. He ovat tämän päivän evakkoja. Ja me emme varmasti pysty edes kuvittelemaan, miltä heistä tuntuu. Mutta sen, minkä me pystymme tekemään tässä tilanteessa, on Suomeen tulleille ukrainalaisille antaa kaikki se apu ja tuki ja ennen kaikkea henki, minkä he todellakin arvostavat ja minkä he ansaitsevat. Minun ja Eemelin ja kumppaneiden tehtävä on huolehtia siitä, että Ukrainaa tuetaan niin kauan kuin siihen tarvetta on. Ukrainan asia on meidän. Minulle tulee monesti itsenäisyydestä myöskin mieleen lyhyt tarina, jossa kohti talvisotaa oli suunnistamassa 3 poikaa Pohjanmaalta. Heidän äitinsä viimeiset sanat näille 3 kohti rintamaa suunnistaneelle pojalle oli: palatkaa lipun kanssa tai lipun alla, mutta älkää koskaan palatko ilman Suomen lippua. 2 pojista palasi lipun alla. 1 pojista palasi sodista Suomen lipun kanssa. Ja se, että me voimme tänään täällä Järvenpään lukiossa ja tällä viikolla koko Suomessa juhlia itsenäistä Suomea, johtuu siitä, että se 1 poika ja koko meidän kansakunta palasi Suomen lipun kanssa rintamalta kotiin. Itsenäisyys on todellakin vapauden juhlistamista. Arvoisa juhlayleisö, minä luulen, että kun monet meistä lukee päivittäin uutisia tai seuraa sosiaalista mediaa, jossa tulee erilaista tietoa maailman tapahtumista, niin on voinut havainnoida, että nämä uutiset ja tämän päivän tiedot eivät niinkään ole turvallisuusuutisia, vaan turvattomuutta esille tuovia. Puhutaan uhkista, riskeistä, sodista, hybridioperaatioista, ihmiskohtaloista. Minun pikkusisko on Maaret Kallio, hän on psykologi. Ja Maaret on minun mielestä todennut erittäin hyvin, että kun eletään poikkeuksellisia aikoja, niin me tarvitsemme poikkeuksellisen paljon toivoa. Ja näinä aikoina, jolloin näitä ikäviä uutisia, ja niitä valitettavasti jatkossakin riittää, meille paljon tulee, niin minun mielestä on erittäin tärkeää, että me myös yhdessä pidämme yllä tulevaisuuden uskoa ja toivon kipinää. Ja tätä me voimme jokainen hyvinkin vahvasti tehdä. Ensinnäkin ihan muistamalla se,
että vaikka erilaisia turvattomuusuutisia on nyt paljon ympärillämme, niin moni asia on meillä hyvin. Me olemme maailman onnellisin kansa. Meillä on, kuten Markku totesi, Euroopan ja maailman korkein maanpuolustustahto. Meillä on uskottava puolustuskyky. Ja tämä on ensimmäinen itsenäisyyspäivä, kun me emme ole enää sotilaallisesti liittoutumaton. Olemme osa isompaa puolustusliittoa, olemme Naton jäsen. Näin aikoina, hyvät ystävät, korostuu entisestään turvallisuuden tunteesta huolenpitäminen. Ja minun henkilökohtainen vapauden viestini meille jokaiselle tänään on se, että tästä turvallisuuden tunteesta on pidettävä yhdessä huolta. Ja se ei tarkoita mitään sankaritekoja, vaan se tarkoittaa arkipäivän turvallisuutta, arkipäivän pieniä tekoja. Kaikkein vahviten meidän turvallisuuden tunteeseen vaikuttaa oma lähipiiri. Ja tämä on minun mielestä hyvin tärkeää muistaa näinä hetkinä, että turvallisuuden tunteeseemme vaikuttaa kaikkein eniten se oma koulu, koululuokka, koti, harrastukset, työpaikalla tapahtuva toiminta. Ja se, miten me kohtelemme toisiamme, sillä on valtava vaikutus siihen, millaisessa ilmapiirissä ja turvallisuuden tunteessa me Suomessa elämme. Ja siihen me voimme hyvin vahvasti yhdessä vaikuttaa. Siis yksinkertaisimmillaan niin, että turvallisuuden tunteeseen minulle on kerrottu, vaikuttaa hyvin vahvasti se, että antaa toiselle ihmiselle hyväksyttävän katseen. Hyväksyvän katseen toiselle ihmiselle. Ja siihen ei tarvitse tohtoritutkintoja, että sen pystyy tekemään. Arvoisa juhlayleisö, olen aika paljon työurallani pohtinut Suomen uhkakuvia ja millaisiin uhkiin ja riskeihin meidän tulisi Suomessa varautua. Olen päätynyt siihen johtopäätökseen, että Suomen vakavin ja suomalaisten vakavin uhkakuva ei tule Suomen rajojen ulkopuolelta. Se tulee siitä, että meistä tulisi kovin kinasteleva, eripurainen ja huonohenkinen porukka. Hieman samalla tavalla kuin marsalkka Mannerheim aikanaan totesi, eripura omissa joukoissa iskee pahemmin kuin vihollisen miakka. Eripura omissa joukoissa iskee pahemmin kuin vihollisen miakka. Siis tarkoittaa sitä, että jos meillä ei ole sitä yhteishenkeä eikä toisiamme kunnioittavaa käytöstä, niin ei meille hyvin käy. Tai toisaalta, kun me pidämme yhtä, kun meillä on vapauden viesti ja kun me olemme yhtenäinen porukka, niin suoraan sanoen tulkoon mitä tulkoon, niin me tullaan aina pärjäämään. Niin me ollaan pärjätty historiassa ja niin me pärjäämme jatkossakin. Arvoisa juhlayleisö, vapaa ja itsenäinen Suomi on todellakin juhlan arvoinen. Ja toivon, että tänä itsenäisyyspäivänä, jos sallitte, niin pyydän, että annatte lähimmäisillenne hyväksyvän katseen. Se on tärkeä vapauden viesti. Kiitos. Kiitokset puheesta, Majuri. Nyt vuorossa on koulumme opiskelijoiden musiikki- ja tanssiesitys Antti Kleemolan kappaleeseen Nää maat. Laulajina ovat Sara Brandao, Mars Muinonen ja Tuuli Lintula. Mauno Törmä on kitarassa, Anni Torvasti harmonikassa, Riia Myrtenblad pianossa, Pihla Heikkilä huilussa, Eeli Karhu bassossa, Konsta Happonen rummuissa ja tanssijoina esityksessä ovat Suvi Helminen, Leeni Hirvonen, Peppi Johansson, Iiris Julin, Mila Marjamäki, Linnea Simelius, Matilda Rontu ja Sofia Väänänen.
Lava on teidän.
Kiitokset loistavasta esityksestä. Nyt laivaston soittokunnan kvintetti esittää veteraanin iltahuudon. Teoksen on säveltänyt ja sanoittanut talvi- ja jatkosodan veteraani kamarineuvos Kalervo Hämäläinen vuonna 1988. Esityksen solistina toimii Juha Ketola. Rannalle himmeän lahden aurinko laskenut on. Kutsu jo soilta huudon, taakka jo laskettu on. Tahtoa muista sä silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. Soi holvissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, sarka jo kynnetty on. Ammoin me marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannoilta häänisen aallon, kelle nyt kertoa saa. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa. Laineissa laatokan mahti, kahlita kenkään ei voi. Veljet se rantoja vahti, konsa on koittava koi. Ylvänä Karjalan heimo, tuskansa kantanut on. Maiti suojansa sulkee, vartija poissa jo on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmetä ei muistot koskaan saa.
Suuret kiitokset soittokunnalle. Nyt juhlamme päätteeksi kuulemme kiitossanat, jotka tulee meille lausumaan Tammenlehvän Keski-Uudenmaan perinneyhdistys ry:n puheenjohtaja eversti Jari Anttalainen. Tämän jälkeen juhlamme päättyy laivaston soittokunnan kvintetin johdolla yhteiseen maamelauluun. Onnellista itsenäisyyspäivää kaikille! Kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat, arvoisat kansanedustajat, rakkaat nuoret, hyvät naiset ja herrat, ystävät. Tammenlehvän Keski-Uudenmaan perinneyhdistyksen puheenjohtajana minulle on suotu mahdollisuus esittää tämän tilaisuuden päätössanat. Olemme kuulleet erittäin hienoja puheita. Lähes kaikki on sanottu, mikä tulee sanoa. Olemme nähneet hienoja esityksiä, todella upeita nuorten esiintymisiä, eli nuorissa on todellakin voima. Meidän perinneyhdistyksemme on perustettu viime vuonna alueella yli 20 vuotta toimineen Vetres Keski-Uudenmaan toimesta. Ja tämän yhdistyksen tarkoituksena on nimenomaan viedä eteenpäin veteraanien perintöä ja samalla pitää huolta jatkossa niin pitkään kuin tarvetta on veteraanisukupolvesta. Sillanpään marssilaulun säkeistö täällä jo Markku Jämsän sanoin tuli kerrottua, en toista sitä. Olemme tänään siirtäneet vapauden viestiä nuorten voimin seuraavalle ikäluokalle, niin kuin täällä Keski-Uudellamaalla tapana on ollut. Viime vuonna Keravalla, nyt Järvenpäässä, ensi vuonna Tuusulassa, Moniossa. Ajankohta on otollinen. Syy, miksi viestiä viedään eteenpäin, on ollut lähempänä ja tärkeämpi varmasti kuin ehkä koskaan. Isänmaan vapaus, se on tärkeä. Siihen perustuu kaikki. Myöskin se huolenpito, mitä täällä on esitetty hienosti, se perustuu siihen, että meillä on itsenäinen isänmaa, missä voidaan pitää huolta toisista. Ukrainan sota ja sen vaikutukset myös meillä ovat tuntuneet ja näkyneet. Meillekin on tullut tänne Keski-Uudellemaalle runsaasti pakolaisia, ja Järvenpäässä ymmärsin, että jopa 700 henkeä, ja kaiken kaikkiaan taitanut Keski-Uudellemaalle tulla yli 2000 henkeä. Paljon nuoria, paljon lapsia, paljon äitiä. Sota näkyy uutisissa, se näkyy melkein joka päivä. Ja voin sanoa näin, että oma taustani, sotainvalidin, sotaveteraanin poika, evakon poika, isä oli Uudelta kirkolta kotoisin, eli näihin aikoihin silloin 84 vuotta sitten he olivat evakkotaipaleella. Ja loppujen lopuksi päätyivät sitten tuohon Tuusulanjärven rannalle. Ja nyt tänä päivänä rajoillamme esiintyy toimintaa, joka toivotaan, että ei laajene missään kohtaa, ja me pystymme säilyttämään, ja varmasti pystymme säilyttämään itsenäisyytemme. Nuoret, hyvät kuulijat, oman maan itsenäisyys on arvo, jonka puolesta on kannattanut ja kannattaa taistella. Tehdä uhrauksia, näin isämme, isoisämme tekivät tuolloin yli 80 vuotta sitten. Tekivät uhrauksia, jotta te ja me kaikki voimme elää itsenäisessä maassa ja luoda tulevaisuutta. Hyvät nuoret, uskokaa tulevaisuuteen, luokaa omaa tulevaisuuttanne, historiaan tukeutuen, luottakaa itseenne, tehkää tulevaisuudesta parempi kuin se, mitä sen ehkä pelätään olevan. Veteraanit jättivät meille ja teille perinnöksi tämän itsenäisen maan. Pidetään siitä huolta. Lopuksi haluan kiittää kaikkia esiintyjiä, juhlan järjestäjiä, Järvenpään kaupunkia, lukiota. Tämä on upea tilaisuus
jatketaan tästä. Hyvää itsenäisyyspäivää, hyvää tulevaa joulua ja hyvää tulevaisuutta.